Pilvilammen hiljaisuus. Vaasan mysteeri Vaasan itäpuolella, vain muutaman kilometrin päässä keskustan Vilinästä, levittäytyy metsäinen ja soinen alue, jota paikalliset kutsuvat Pilvilammeksi. Se on tunnettu hiljaisista poluistaan, pitkospuistaan ja kirkkaista vesistään, joissa auringon valo taittuu kuin peiliin. Syksyisin rinteet hehkuvat ruskan väreissä, ja aamuisin sumu laskeutuu veden pinnalle kuin harso. Paikka on rauhallinen, jopa unelias sellainen, jossa ajatus kirkastuu ja kaupungin kiire katoaa. Mutta elokuun lopulla vuonna 2021 tuo rauha rikkoutui. Kadonneen jäljillä. Heinäkuun lopulla 2021 Vaasan poliisi sai ilmoituksen kadonneesta miehestä. Hän oli keski-ikäinen vaasalainen, joka oli nähty viimeisen kerran kaupungin keskustassa eräänä perjantai-iltana. Miehen liikkeistä ei ollut sen jälkeen varmaa tietoa. Hän ei vastannut puhelimeen, eikä häneen ollut saanut yhteyttä kukaan ystävistä tai sukulaisista. Aluksi tapaus ei herättänyt erityistä huolta. Aikuinen ihminen saa kadota omille teilleen, ihmiset ottavat lomaa arjesta, poistuvat hetkeksi ilman ilmoitusta. Mutta päivät kuluivat, ja pian viikot. Kun mitään elonmerkkejä ei kuulunut, ja kun miehen tavarat olivat yhä hänen asunnossaan, läheiset tekivät katoamisilmoituksen. Poliisi aloitti etsinnät alueella, joilla mies oli liikkunut aiemmin. Etsintöihin osallistui viranomaisten lisäksi vapaaehtoista pelastuspalvelua. Ilmakuvia ja koiria käytettiin, mutta tuloksetta. Kukaan ei osannut sanoa, oliko hän lähtenyt kaupungista vai jäänyt sen liepeille. Hiljalleen kadonneen tapaus alkoi hiipua pois uutisista. Mutta vain hetkeksi. Löytö Pilvilammesta elokuun 28. päivä vuonna 2021, lauantai-aamuna, lenkkeilijä kulki Pilvilammen ulkoilureitillä. Aurinko oli jo korkealla, ilma lämmin ja tyyni. Veden pinta oli kuin lasia. Kun hän pysähtyi hetkeksi rannan läheisyyteen, hän huomasi jotakin, joka ei kuulunut maisemaan. Jotakin kellui hiljaa rannassa. Lenkkeilijä luuli ensin, että kyseessä oli hylätty veneen kansi tai puunrunko. Mutta lähemmäs mentyään hän näki, että se oli ihminen. Hän soitti välittömästi hätänumeroon. Poliisi ja pelastuslaitos saapuivat paikalle nopeasti. Alue eristettiin ja sukeltajat nostivat ruumiin vedestä. Heti kävi ilmi, että kyseessä oli kadonnut mies. Hän oli ollut vedessä jo jonkin aikaa. Uutinen levisi nopeasti paikallisiin medioihin. Vaasan Pilvilammesta löytyy kadonneeksi ilmoitettu mies, otsikoivat uutiset. Poliisi kertoi tutkivansa tapausta kuolemansyyn selvittämisenä, eli vielä ei tiedetty, oliko kyse onnettomuudesta, itsemurhasta vai jostakin muusta. Tutkinta alkaa. Tutkijat palasivat alueelle useita kertoja seuraavien päivien aikana. Pilvilammen rannat tutkittiin tarkasti, mistä mies oli mahdollisesti mennyt veteen, oliko alueella jälkiä, kengät, vaatteita, reittiä. Sää oli ollut helteinen ja vesi lämmin, mutta myös petollinen Pilvilammen pohja on paikoin pehmeä ja syvä, ja reunoilla on upottavia kohtia. Ruumiin avauksen tulokset valmistuivat muutamaa viikkoa myöhemmin. Tarkkaa kuolinsyytä ei julkistettu, mutta poliisi ilmoitti, että mitään viitteitä rikoksesta ei ollut löytynyt. Silti, ennen tätä ilmoitusta, tapaus ehti muuttua huomattavasti monimutkaisemmaksi. 3 henkilöä vangitaan syyskuun alussa 2021, vain päiviä löydön jälkeen,
media raportoi yllättävästä käänteestä 2 miestä ja 1 nainen oli vangittu epäiltynä taposta. Tapaus sai suuren huomion. Kukaan ei ollut osannut odottaa, että Pilvilammen rauhaisasta luonnosta löytynyt ruumis liittyisi mahdolliseen rikokseen. Poliisi ei kuitenkaan kertonut yksityiskohtia, ei epäiltyjen henkilöllisyyksiä, ei motiivia, ei tapahtumien kulkua. Vain sen, että heitä kuultiin ja tutkinta jatkui. Vaasalaiset seurasivat uutisia hämmentyneinä. Kaupunkia, jossa rikokset ovat harvinaisia, ravisteli tieto, joka tuntui irvokkaalta. Epäily kesti viikkoja, mutta lopulta poliisi vapautti kaikki 3. Tutkinta palautettiin kuolemansyyn selvittämiseksi. Toisin sanoen mitään rikosta ei pystytty osoittamaan. Hiljainen loppu. Kun media kiinnostuu rikoksesta, uutiset ovat suuria ja näkyviä. Mutta kun käy ilmi, ettei rikosta tapahtunut, otsikot katoavat nopeasti. Niin kävi myös Pilvilammen tapauksessa. Syksy kului, lehdet varisivat ja talvi peitti maan. Pilvilampi jäätyy, ja sen yli kulki hiihtäjiä ja koiran ulkoiluttajia. Kukaan ei ehkä ajatellut, että vain kuukausia aiemmin sen pinnan alla lepäsi mies, jonka elämä päättyy hiljaa ja arvoituksellisesti. Poliisi ei koskaan julkistanut tarkkaa kuolinsyytä. Se on Suomessa normaalia. Kuolemansyyn tutkinta on yksityinen prosessi, jonka tulokset eivät kuulu julkisuuteen, ellei rikosta epäillä. Virallisesti tapaus jäi siksi avoimeksi vain yhdellä tavalla: ei rikosepäilyä, ei syytettä, ei tekijää. Mutta ihmisten mielissä kysymys jäi elämään. Luonto ja muisti. Pilvilampi on edelleen suosittu retkeilykohde. Pitkospuut johtavat suon halki ja alueen ympärille on rakennettu reittejä, tulipaikkoja ja laavuja. Kesäisin alueella käy lapsiperheitä, retkeilijöitä ja lenkkeilijöitä aivan kuten sinä päivänä, kun löytö tehtiin. Joskus hiljaisina aamuina, kun sumu leijailee veden päällä ja linnut ovat vasta aloittamassa lauluaan, tunnelma on erityinen. Paikka on kaunis, mutta sen kauneudessa on varjo. Ne, jotka muistavat vuoden 2021 tapahtumat, puhuvat siitä varoen, ei pelon, vaan kunnioituksen vuoksi. Pilvilampi muistuttaa, kuinka nopeasti elämä voi katketa ja kuinka luonto voi niellä jäljet. Vesi peittää, mutta ei unohda. Jälkipyykki ja kysymykset. Miksi mies päätyi Pilvilammelle? Oliko kyse vahingosta, harha-askeleesta, humalasta, uimisyrityksestä? Vai lähtikö hän sinne tarkoituksella, etsimään hiljaisuutta viimeistä kertaa? Näihin kysymyksiin ei koskaan saatu vastauksia. Poliisin mukaan kuolemansyy selvisi, mutta yksityisyyden vuoksi sitä ei kerrottu. Se on laki, joka suojaa vainajaa ja hänen läheisiään. Mutta kaikille muille jäi tarina ilman loppua. Hiljainen muistutus, vaikka tapaus päättyi virallisesti, Pilvilammen löytö kosketti monia. Se muistutti, kuinka ohuen verhon takana elämä ja kuolema voivat olla. Kuinka rauhallinen, kaunis paikka voi kätkeä sisäänsä jotakin raskasta. Monet kävijät kertovat, että paikka tuntuu erilaiselta nyt. Ei pelottavalta, vaan vakavalta, kuin luonto itse kantaisi muistoa siitä, mitä siellä tapahtui. Pilvilammen rannalla istuessa voi yhä kuulla hiljaisuuden, joka seuraa suurta kysymystä. Mitä todella tapahtui ja miksi? Lopuksi Pilvilammen tapaus on yksi niistä tarinoista, jotka eivät unohdu, vaikka uutiset katoavat. Se on kertomus ihmisestä,
joka katosi ja joka lopulta löytyy sieltä, missä luonto on kauneimmillaan. Ja vaikka viralliset asiakirjat suljettiin, alue jäi elämään omassa muistissaan. Vaasan pilvilampi on tänään jälleen rauhallinen. Tuuli liikuttaa veden pintaa ja rantakaislikko huojuu hiljaa. Vain paikalliset muistavat, mitä siellä tapahtui elokuussa 2021. He tietävät, että vaikka luonto antaa, se myös ottaa ja joskus se pitää salaisuutensa ikuisesti. Pilvilammen hiljaisuus on dokumentaarinen kertomus tositapahtumista elokuusta 2021 Vaasan retkeilyalueelta.